Imukaivuri on kuorma-auton päällä kulkeva supertehokas imuri, jota käytetään materiaalin poistamiseen siellä, missä perinteinen kaivaminen on vaikeaa tai jopa mahdotonta. Erityisen hyvin se sopii ahtaisiin kaupunkioloihin sekä kohteisiin, joissa halutaan minimoida päällystettyjen pintojen purkamista. Käydään tutustumassa tähän erittäin mielenkiintoiselta vaikuttavaan työmenetelmään lisää. Hyviä uutisia täällä Senaatintorin laidalla. Täällä on käynnissä jotain mielenkiintoista. Mitä te täällä imukaivuauton kanssa oikein touhutte? Ei mitään, me tultiin tänne imasemaan pieni ura tuohon, että saavat uuden kaaperin laitettua tänne ja tässä on nyt kierretty tätä ympäri patsasta ja homma rupeaa olemaan pikkuhiljaa pulkassa, että ruvetaan laittaa vehkeitä nippuun ja lähdetään sitten kippaamaan tavarat pois kyydistä. Tää kun on tällainen historiallinen monumentti, tässä on varmaan niinku astetta hankalampi keikka ja tietenkin näyttää tuosta katsotaan maaperää, niin siellä on melko kovaa tuo, että miten tämmönen imuauto tämmöisestä suoriutuu? Tämähän suoriutuu oikeastaan paremmin kuin kaivinkoneella, että se, että jos siinä on yhtään kovempaa maata, niin appari ottaa sitten joko lapion tai sitten otetaan tuosta tuo meidän salainen ase ilman piikki ja työnnetään tällä ilmaa sitten maan sisään ja niin sillä lähtee sitten. Sillä lähtee ja imun päälle, niin häviää kaikki siitä sitten. Et kyllä tää niinku korvaa perinteisen kaivinkoneen ja perämiehen aika lailla 100%. Että tää on niinku meidän uusi menetelmä. Paljon tästä on tullut maa-aineista nyt sitten, niin nyt on kuitenkin aika monta metriä tossa, mutta niin saatte yhdellä keikalla kyytiin vai? Sekin näyttää siltä, että siinä ei juurikaan mitään olisi otettu, mutta meillä on nyt tällä hetkellä tuossa kuorma täysin täynnä, että 13 tonnia on tällä hetkellä hiekkaa kyydissä. Joo, ja mitään yllätyksiä ei tuolta patsaan juuresta varmaan noussut. Ei, arkeologit on just tälläkin hetkellä kattelee siellä, että onko siellä mitään. Joo. Ja tästä lähdette tästä nyt sitten seuraavaan paikkaan vai? Onko näin? Lähdetään nyt kippaamaan kuorma tyhjäksi ja sitten soitellaan meidän ajonjärjestelijälle, että jos saadaan vähän lisää keikkaa jo tälle päivälle. Niin tän näköisissä puitteissa ei varmaan kovin usein pääse töitä tekemään, niin onko tässä ollut ihmisiä katsomassa, kun tää on kuitenkin tässä radio-ohjattava auto ja sitten muutenkin mielenkiintoinen työkohde? Kyllähän tässä on niinku ihmettelijöitä ja aina on jokunen henkilö kaivannut sitten kännykän taskusta ja ruvennut kuvaamaan, kun auto liikkuu itsestään ja kuskia ei enää ollenkaan kuskin jakkaralla. Että ihan täysin saadaan kaukosäätimellä ajettua. Niin sulla on tässä varmaan Suomen suurimpia radio-ohjattavia tässä. Se on Nimenomaan. Ja ehkä kalliimpia. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia.